Kerran, kun mä raukeasti tutkin keskiyöhön asti kirjaa, jossa polvet menneet seuloo salatietojaan, kuului koputusta jostain. Havahtuin ja päätä nostain. Mietin, liekkö kammioistain äänimoinen tullutkaan. Ulkona kai seisoo joku oveani kolkuttain. Myöhä vieras on se vain. Unhoittaa en voima tuota, lieden kylmenevän luota, joka hiille sammuessaan varjonsa loi lattiaan. Varroin päivän pilkahdusta, kirjoista hain lohdutusta, mutta kauas murhe musta mieleni vei harhaamaan. Ah, Lenore, sulo immyt mailla enkelten nyt on. Täällä tyhjyys, pohjaton. Kahistessa uutimien, talven viiman tuutimien, jouduin valtaan hurjan kammon, kuin en ennen milloinkaan. Vihdoin sentään pois sen hääsin, tunteitteni herraksi pääsin, kun mä kauan hoin ja sääsin, kohta siitä selvän saan. Ulkona kai seisoo joku oveani kolkuttain, myöhä vieras on se vain. Kirvoituksen hetki löi nyt, enempää en epäröinyt. Anteeksi suokaa, lausuin, mutta vasta juuri havahduin. Otin pienen torkahduksen, totta kyllä takaa uksen, heikon kuulin koputuksen, vaan sen miltei harhaks luin. Oven vinhaan auki työnsin, edessäni, säpsähtäin. Pelkän pimeyden näin. Pitkään siihen tuijottelin, uudet tuskan vaiheet elin. Mukaansa kun taas mun tempas pyörteet unten hurjimpain. Mutta mykkänä kuin mana, tyhjyys muuttumattomana pysyi, kunnes yksi sana ilmoille nous korahtain. Kunnes alta ahdistuksen äännetyksi sain. Lenore. Kaiku vastas vain. Lenore. Viimein oven lukkoon käänsin. Mielin raskain tieni käänsin takaisin. Ja koputusta kuulin hiukan kovempaa. Tällä kertaa ikkunalta liesse tullut. Mutta malta, avata tuo mul on valta, salat kaikki paljasta. Hetkeksi tyynnys sydämeni. Koputuksen uuden kai, tuuli yksin aikaan sai. Luukku aueta kun ehti, sisään tulla hyppelehti korppi, joka mukanansa muinaisuuden tunnun toi. Luokseni sen mistä sainkaan, tässä kursailtu ei lainkaan, ryhti herran suurin painkaan ylväämpi ei olla voi. Päähän marmorisen pallaan, pyrähti se istumaan, kuin ei muuta aikoiskaan. Ilme tuima linnun vakaan, lauhtunut ei hituistakaan, kun se kesken murheinikin hymyn loihti huulilleen. Töyhtö vaik on viety sulta, et sä näytä nolatulta. Viel silmäs iskee tulta, nimes lausu yksin tein. Nimes lausu, jolla sua ikiyössä mainitaan. Korppi huus, ei milloinkaan. Noin kun vastas korppi musta, syvää tunsin kummastusta, joskaan en sen vastaukseen mieltä saanut mahtumaan. Sillä ei kai tosissansa kukaan väitä muistavansa, että hällä vieraannansa keskiyöllä huoneessaan koskaan oisi ollut korppi, keskiyöllä vieraanaan nimeltä ei milloinkaan. Hiljaisuutta kauan kesti. Istuimellaan ylhäisesti korppi vuotti, kunnes päädyin puoliääneen huokaamaan. Suotta, multa aikees salaat, kohta lähteässä halaat, aamun tulle jälleen palaat ikiyöhön ankeaan, niinhän muutkin ystäväsi häipyneet on aikoinaan. Korppi huus,
Ei milloinkaan. Ihme väistyi ihmeen tieltä. Nyt se puhui järjen kieltä, mutta ehkäpä ei muuta sanoa se tainnutkaan. Ehkä joltain laulajalta, kohtalonsa murjomalta, joka onnen kukkulalta suistui kuiluun alimpaan, korppikolkon kertosäkeen selvään oppi lausumaan milloinkaan, ei milloinkaan. Elkeet oudot korpin tiukan taas mua hymyilytti hiukan. Nojatuolin esiin työnsin, vaivuin silkkiin pehmeää. Siinä mietin, siinä pohdin. Tapaukset tarkoin johdin toisistansa kaikin kohdin, päästäkseni tietämään, mihin korppi kylmä, kuiva, karsas pyrki vaakkuissaan yhä vain, ei milloinkaan. Lamppu valoansa syyti, sanat huulilleni hyyti, korpin katse sisimpääni kipeästi tunkeissaan. Vaan tuo katkerin ja ainoin, valtaansa mun jälleen sai noin, kun mä raskaan pääni painoin pielukseni purppuraan. Siihen, ei hänen päänsä lampupaloon nuokkumaan. Vaivu enää milloinkaan. Sitten luulin tuntevani tuoksun vienon huoneessani, niin kuin enkelit ois käyneet suitsutusta polttamaan. Vihdoin, huusin, unho juoman, taivaan Herran mulle suoman, enkeleitten mulle tuoman, pohjaan tyhjentää mä saan. Vihdoin irti muistoistansa kurjan päästä sallitaan. Korppi huus, ei milloinkaan. Turman lintu, profeetasta käydä mielit, kenties vasta lähettinä tänne kiisit pimeyden ruhtinaan. Näin siis kaikki harhat poista epätoivon pimennoista, unelmaini raunioista sua kutsun vastaamaan. Onko missään balsamia sydänhaavaan polttavaan? Korppi huus, ei milloinkaan. Turman lintu, vastaan huusin. Rukoukseni mä uusin. Kautta luojan, jota kai myös ikiyössä palvotaan. Mulle kerro, totta haasta. Enkö kerran murheen maasta, synkästä ja varjokkaasta, löydä onnen valkamaan. Edenissä taas Lenoren povelleni painaassaan. Korppi huus, ei milloinkaan. Valhetta sun kieles valaa, lähde, ikiyöhös palaa. Sinne väisty, missä myrsky yhä kiihtää raivoaan. Nokkas sydämeni hamaan iskit, henkeni löit lamaan. Silmäs tuskaan yhteen samaan naulitsee mun taijallaan. Häivy, ettei ykskään sulka käynnistäs jää kertomaan. Korppi huus, ei milloinkaan. Turhaan pyydän armahdusta. Järkkymättä korppi musta istuu päässä veistokuvan, hievahda ei paikaltaan. Unelmissaan vain se mailla hornan liikkuu irvokkailla, kun sen varjo aaveen lailla illoin kasvaa lattiaan. Varjo synkkä, raskas, josta sieluni ei nousemaan pääse enää milloinkaan.